Siltta. Tässä on. Siltä pistolta tuosta tuli. Jotta materiaalia tuli ja tuli saattua kuten läjiä ja tuota kalaluulossa on joutunut vähän laajentamaan kun pöytätila mennessä loppuun. Niin vähän on pöytätiloa tuonne suonut ja tätä tätähän joku on sanonut, että tutustakin, että tässä kun niinku katsoo, niin se on niinku, että nimimerkillä, että kun homma lähti lapasesta. Kun homma karkas käsistä, mutta silti niin minusta tää kalatarviketta ei loppuisi, niin paljon ei se oo, että kyllähän sitä väkisin kerätty, että kun sitä ja tätä ja tuota ja mutta tuo sitten, tämä minä arvo ihan lähipäivinä tämä 15 miljoonan näyttökerran pussi. Siinä on spintupeja ja siinähän on kaikkea jikejä ja sun muita. Ja nehän on tosiaan sitten ne jikisetit, mitkä on nyt sinne tullut myyntiin. Ne pottuspesiin ja jikisetit, niin nehän on tosiaan niin voidaanpa katsoa tuosta ne värit, niin siinähän oli kato värejä, niin värejä niin tuosta Fishhunterista ja Swingfishistä ja ne on semmosia värejä mitä ei sua ennen mistä, että sitä on rajoitettu erää, että sitä kumppokkisettiä taisi olla 20 kappaletta. Missä se nyt on? Katsotaan, sanoi lääkäri. Tuo pakki ei. Kyllä se nyt näissä pitäisi olla. Mikä tässä nyt mättää? Ei se tule. Mikä? Eiku hei. Nyt minä muistin väärin. Minähän muistin väärin. Sehän löytyy tieltä. Se ei löydy tuosta. Mutta se näyttää löytyä tuolta. Päksistä. Mikä siinä? Fishhunterista näissä specialsetissä on, mitä on rajoitettu erään, niin tämä väri. Sitten tuommoinen. Punapinkki. Sitten tämmönen aavan. Katsokapas tuota, minkä väri. Siinä on kans kolme ja pitäis olla se neljäs väri. Se oli tuo. Ja tuommoinen violetti. Kaikki on hyviä väriä. Että tuo se yksi setti niistä ja sitten toinen on, missä on kaksi swingfishia, että swingfishkiä on poistuva malli, niin tämä on tämmöisen erikois. Näistäkin kaikki värit toimii, että kuhalle ja ahvenelle, että ei mitään ongelmata. Ja tuo laitetaan tuonne. Mutta näin, tämmöistä pientä päivitystä. Siihen sopii tosiaan, niin tähän laakku, niin sinne mitään sopii mitään muutama jikin, että ei tarvi olla heti ostelemassa aina joka viikko päksiä tämmöisen laakku, kun se tuu survastaan tavarata. Siinä on tosiaan kaikki mukana. Mutta näin kuvia ja tunnelmia, siinä on pientä tämmöistä päivitystä ja kalaluolan päivitystä myös ja vähän laajennettu pöytätiloja, että saadaan kaikki kamaa mahtumaan. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.